Ekon kanssa oltiin heinähommissa, niin siellä oli vanha pappa oli siellä, se ei osallistunut ennen silloin niin kuin niihin maataloustöihin, niin sitten pojat varoitteli mulle, että älä vaan mitään kysy sitten siitä. Se oli siitä louhilaivasta, että se on niin kuin koko sen miehen elämä tietysti ollut niin kuin mennyt siinä samalla upotessa. Että aika kovia kohtaloita. Mm-hmm. Missä se tapasti? Siellä Ovaskasen Tarmusella kotona. Joo. Se kävi aina yhtä aikaa syömässä, mutta se ei puhunut yhtään.